hei vaan kaikki, tervetuloa pitkästä aikaa takaisin Metron pariin. Nyt kato, kun DMZ on kokonaan on upittu ja niin edespäin, DMZ on pelattu, mä oon Sekiro mättänyt hirveästi viime päivinä ja sitten muu aika onkin mennyt töissä. Nyt taas vapaata ja jatketaan tätä Metroa. Kyse siis ei ole siitä, ettenkö mä haluais pelata, ei oo vaan taas perhana soiko ehtinyt, on muut asiat ottanut prioriteettiin. Mä tosiaan, mä kuuntelin kaiken sen dialogin tuolla muissa vaunuissa, vähän niinku siis kuuntelin mitä niillä muilla hahmoilla oli sanottavaa, lueskelin sitä kirjaa vähän sen ja koska mä en ihan oottanut, että täällä junassa ollessa olisi noin paljon dialogia, niin jatkossa mä en sitä kaikkea sitten teille näytä. Että mä varmaan kuvaan sen kaiken, jos siellä tapahtuu jotain mielenkiintoista, mä sitten näytän sen, mutta ei tule tollasia osia enää, missä on oikeasti puoli tuntia ihan vaan siis pelkkää kuuntelua ja sanotaan sinne väliin jotain, että joo, samaa mieltä, anna vodkaa. Miller mölöttää, minkä ehtii. Tuossa mä kuuntelin vielä tietenkin uudestaan sen nauhoituksen siitä sen keskustelussa sen Arkin tyypin kanssa. Ja siis pakko sanoa, niin kuin mainittiin, mä en ihan täysin ole tässä mukana. Siis joko niillä on ihan sairaan epäsärmä tyyppi vastuussa radio vastaamisesta, tai sitten se ei ollut se, ketä se väitti olevansa, se oli jotenkin epäilyttävä. Ja hitto, mä nyt vasta huomasin, että täällähän oikeasti nähtävästi päivän aika muuttuu täällä junassa. Tähän peliin tuli myöskin päivitys, mikä toi optimisaatio juttuja, niinku ne optimopeliä lisää, että pitäisi kaikki toimia paremmin, ja ne myöskin antoi tähän laittoon, että pystyi säätämään dialogin ääntä. Mikä on ihan nice, koska nämä tyypit kun puhuu täällä, ne mölöttää siihen saamarin niinku niin älyttömän kovaa, että se tuntuu oikeasti hävittävän tämän junankin äänen välillä. Niin mä laskin sitä pikkasen, niin ehkä pystyn kanssa keskittymään välillä omaa puhumiseen, eikä tunnu siltä, että joku puhuu päälle. Vaikka parhaansa ne tässä nyt yrittää. Onneksi on tekstit, niin ainakin voitte niitä katsoa, jos haluatte. Mutta, minnepä seuraavaksi. Me oltiin jo tommosessa loskasessa, kylmässä, märässä suossa. Niin minne me nyt mennään? Jep, Yamantau. Nyt jo? Разрушил прежнюю жизнь. Он очень волнуется перед обещанной встречей с министром обороны. Наверное, для кадрового военного это действительно важно. Ребята же не разделяют его восторга и задают непростые вопросы. Где базы оккупантов? Кто мешает правительству поднимать страну с колен? Что тут творилось все эти 20 лет? Мельник уверен, всему найдется объяснение. Toiveet. Нас они простят тоже. Toiveet on ihan pirun korkealla tällä hetkellä. Miller haluaa ylennyksen ja armahduksen ja ne on meidän kaikki muutkin totta kai ja uusi sivilisaatio lähtee nousuun. Ja meitä esti tosiaan matkalla vain ja ainoastaan tämä tämmöinen pienhurahtanut kultti ja sitten muutama bänditti ja kylmä sää ja rikkinäinen juna. Mutta me ollaan nyt jo Yamantaulla. Jokin kertoo mulle, että tämä matka ei tule ehkä olemaan ihan niin simppeli kuin mitä me luultiin. Myöskin tuo hauskaa näköistä tuo reitti, mitä me ollaan otettu, että niin kuin toi näyttää siltä, tietysti, että me ollaan vaan niin kuin, meillä on vaan niin kuin, että hei, tästä risteyksestä junalla käänny vasemmalle, ja se on vaan heittänyt semmoisen ihan niin kuin suoraan kulmaan, vaan jup, tonne noin, mennään sinne. Mennään ilman kiskoja vähän aikaa, me asennettiin renkaat tähän nopeasti lennossa. Mut hei, mitenkä teillä menee? Yes, nyt tosiaan mä pääsen pelaamaan tätä Metroa nyt ihan siis antaumuksella. DMZ on upittu kokonaan ja voi vaan sitten keskittyä tähän. Uusia läpipeluita nyt ei pitäisi olla tulossa vähän aikaan, niin voidaan keskittyä tähän. Toivottavasti. No, ympäristö on ainakin vähän muuttunut. Täällä näyttäisi olevan aika lämmin jo. Onks Katja ja tää tyttö tässä ihan vaan siksi, että ne ei heti ampuis? Niinku ne näkee, että hei, niillä on naisia ja lapsia mukana. Ihan rauhassa vaan, Miller, älä. On parempi ehkä, you know, pessimisti ei petty. Mä ymmärrän, että sä oot kyllä innoissas. Mutta mulla on paha aavistus tästä. Okei, säteilyä vai? Oi paska. Okei, kuinka kohan paljon? Ollaan keltaisella jo.
мечтала, как правительству докладывать так без меня? Дочь я теперь или не дочь? Ладно, давай с нами, а то всю плешь проешь. Joo, aina muittenkin jakaa tää glory ja ilo. Stop masina. Ei, ollaan tossa keltaisen ja vihreän rajamailla. Hei, ketäs te ootte? Onks tää joku tää on etuvartio. Mennyt sillä kärryllä eteenpäin justiinsa tsekkaamaan. Ne tais kertoo meille just sit säteilystä. Ihan fiksu temppu. Niin on, ilman Kosse Katja ja pikkutyttö pystyi olemaan tossa sitten. Oli joku vahtimassa edustalla jo. Toivotaan nyt, että kaikki menee putkeen, eikö se? No hyvä, että otetaan tämä asia kuitenkin rauhallisesti, eikä Miller vaan juokse sille ilman kypärää tonne, että hei, täällä mä oon! Armahtakaa mut! Mä muuten huomasin kans tosta Samista sen, ja Lukasen sit kirjasta myös, se on amerikkalainen. Kyllä tää näyttää, että tällä jonnekin salaiseen beissiin päästä sitä, semmonen viva tästä ainakin tulee. Ne venaa siellä junassa, niin me sitten kerrotaan, mikä tilanne on. Tää mesta ei näytä siltä, että me oltais lähellä jonkinlaista järjestäytynyttä valtion mestaa. Mut, niin, jotkut tänne on kyllä ollut tulossa. Milloinkohan nää tänne on tullut? Jotkut noista autoista näyttää, että ne olis Mad Maxista, että ne olis tullut tänne ehkä parin viime vuoden sisällä. Mutta miksi ne on vaan jätetty tälleen tähän? Tai okei, ehkä näillä ei ole mitään dedikoitua parkkipaikkaa kuitenkaan. Ja tossa oli joku pieni auto kiskoilla. Kieltämättä vähän paha enteinen, pakko sanoa. Huomaa Sam, kun puhuu, sillä on tommonen selvä aksentti. Niin mitä? Kamera? Ah, kato, joo. Hello, älä ammu. No nyt sieltä tulee ainakin vähän asiallisempaa tekstiä, mutta ehkä siellä on joku parempi hessu töissä. Ehkä jopa korporaali. Saman tien vaan sanoi, että tuokaa juna tänne heti. Mä haluaisin ehkä sekata, millainen tää paikka on ennen kuin ne muut tulee tänne. Mä oon samaa mieltä, Sam. Kyllä siellä nyt pitäisi jotkut turvatoimet olla, jotain päivystäjiä tossa, eikä vaan äijä kameran takana. Joku kulunvalvonta pakko olla. Niin, kato nyt Miller, kaikki ei oo niin hyvin. Täällä on likasta. Yes sir, sieltä se tuli. En tiedä, onko se venäläinen, joka teeskentelee amerikkalaista aksenttia, vai onko se oikeasti amerikkalainen, kuka puhuu venäjää. En osaa ihan silleen, että spooky, niin on. Hissi on suht puhas. Voisitko kätellä mua tai jotain? Itse asiassa mä mieluummin pidän mun aseen valmiina.
kunniat. No niin, kiitos. Kiitos herra Everest, herra Everest. Ah, joo, laita kraka suoraan. Nappaa taskusta. Tää on ennen sotaa, mä oon pitänyt tätä. Mä oon pitänyt tätä säilössä just tämmöstä tilannetta varten. No, joo, tää on... Ajattelin, että ne olis jotenkin puhdistanut meidät tossa vielä. Mä en oikein tykkää tästä. Kyllä niillä ainakin koppalakin on... Hetkinen! Ootas nyt. Министр, командир сводного отряда сил специального назначения города Москва, полковник Мельников с докладом прибыл. Прошу временно разместить и поставить на довольствие моих людей. Среди нас есть женщины и дети, но боеготовность основного состава на высшем уровне. Женщины и дети? Ну не. Давно не было. Мы арвасин. Kommareita vai natseja? Mitä? Kuka? Ei helvetti sentään. Mä tiesin, mä arvasin tän. Totta kai. Heti kun se tietonjyvä on jonnekin ulkomaailmaa liikkunut, että hei, täällä on tämmönen iso bunkkeri täynnä ruokaa ja muuta, niin totta kai jokainen helvetin rotta ja torakka 500 kilometrin säteellä haluaa sinne. Utopia saa luvan odottaa. Meidän pitää kaivaa itsemme taas montusta ylös. Mitä vittua? Miller, sä voit varmaan unohtaa sen ministerin jo. Не волнуйтесь, всё будет хорошо и даже лучше. И министр, и сам верховный уже ждут вас на ужин. Какой к чёрту ужин? Ты что, издеваешься, гад? Соткнись, доктор говорит. Тай ehkä näin nyt ei oo kommareita tai natseja. Ne nyt oli factioneita metrossa, mutta en tiedä ulkomaailmasta. Здесь полковник здесь. Мы то правительство, которого вы заслуживаете. Да как ты смеешь, тварь? Каннибале. Вы же просто людоеды грёбаные. Спокойнее, а то у вас случится разлитие желчи. А кто же любит, когда печень горчит? Только с девушкой вот придется повременить, анализы сделать. Кашель мне ее не нравится. Ты твои руки мне развяжи! Я тебе твои анализы так в жопу заколочу, плеваться ими будешь! Ай-яй-яй, девушка, что за тон? Берите пример с молодого человека. Он давно очнулся... Нейку, ei tarvi varmaan äänestyksiä tällaisessa maailmassa pitää, niin voit käyttäytyä ihan miten vaan haluat. Saatana syöpäläinen. Perkele! Если не хотите, чтобы она хорошенько помучилась, прежде чем попасть на стол, вы сейчас возьмете радио и вызовите к нам ваших людей, оставшихся на поезде. Вам ясно? Ну вот, а я так надеялся поговорить наконец с умным человеком. Увы. Но ничего, раз вы не согласны, вас отлично заменит молодой человек. Когда мы с вами закончим, он наверняка не станет упорствовать. Arvon ministeri tulee huomaamaan, että on helvetin vaikeaa saada mut puhumaan. Начинайте. Я ведь тебя с того света достану. Очень может быть, полковник. Я вполне могу вами подавиться. А пока разрешите отвалиться. Да я вас зубами рвать буду. Всех вас под контроль. Eks kukaan tullu meidän perässä? Siellä! Yes!
Oh, ohi, hyvä. Lahtaa se. Jep, nyt me ei aleta miettimään mitään moraalisia päätöksiä. Nää kaikki saatana kuolee. Nyt mennään, jätket. Perkele, me näytetään niille. Tää kenen kanssa ne vittuili? Noniin. Mistä suunnasta ensin? Perkele. Mitä? Niilläkin oli aseet, hitto. Katoin, että niillä oli enimmäkseen kirveitä. Ei mitään, meillä on onneksi quickloadin voima. Voidaan kelata aikaa taaksepäin. Ei tämmösiä äänenvaimentimia nyt tarvita. Maksimiteho. Siitä. Vedä Miller nyt välillä henkeä, pärjät paremmin silloin. Pakko lahtaa näin ja löytää Anna äkkiä. Jotenkin joku asia mulle vaan niinku silleen mun ajatuksissa sanoo, että nää tyypit ei vain ja ainoastaan syö niitä, ketkä ne saa käsiinsä. Saatanan syöpäläiset. Meillä on lipas ja 10 kutia vielä. Onneksi meillä on kaverit auttamassa. Tästä ei välttämättä yksin näin helpolla selviäisi. Luojan kiitos, ne ei seurannut meitä saman tien. Katjasta ja sitä sen tyttärestä ei olisi enää mitään jäljellä. Nehän ottaa alkupalaksen pikkusen muuten. No, siinä. Let's go! Tässä. Oh, hell yeah! Miten sattuikaan? Hehehe, sopivaa. Kuinka saatanasti näitä tyyppejä on pesiytynyt tänne? No niin, hyvä. Артём, на тебе казармы и медблок. Toivottavasti Anna on siellä. Mitä helvettiä? Tää on muuten varmasti niinku niin saatanan sisäsiit tosta sakkia, että oksat pois. Viimeiset 20 vuotta vaan vittu lisäännytty keskenään täällä. Hetkinen, ne sanoi, että niillä ei oo... Okei, no ei ehkä, ne sanoi, että niillä ei oo vähän aikaa naisia täällä ollut. Mikä todellakin huolestuttaa mua nyt, kun ne sai Annan kiinni. Toivottavasti se nyt osaa pitää pintansa siellä. Mut tsekataan ensin tää päiväkirja, minkä mä sain. I just lucked out. Missing the construction milestone was the best thing ever after all. To think I was so upset about that stupid bonus. What does a pile of ash need bonus for? Now we have it made. The government didn't arrive after all, so all the complex is ours with all of its stores. The bunker was supposed to save a whole town, and there's just a couple of thousand of us. The only problem is in the babe department, but we'll just have to wait till the radiation dissipated and call me walk down the mountain. Or rather crawl up from under it. Some fucking luck. The government didn't arrive for a reason after all. The thing is, somebody did a better number on food reserve budget than on the construction one.
We did manage to build the thing, even if late, but the stores are empty. Sure thing, all quartermasters are crooks. And they had it coming, but the bastards were telling the truth after all. The shelves are empty. Well, there are some seeds and pasta, but that shit won't last us even a year. Joten käännyt tästä syömään ihmisiä. Ja napataan kai... Ai... Ne radiosignaaleilla nappaa porukkaa. Niin, no nää tyypit rakensi tän mesta ja jäivät sit asumaan sinne. Ne tietää tasan tarkkaan, miten liikkua täällä. Ja ties mitä muutoksen on saattanut 20 vuoden aikana tehdä. Sitten se on vaan radiot päälle ja hei, levitetään vähän tätä arkin sanaa. Me nyt oltiin Moskovassa täysin erillään ulkomaailmasta, mutta me, sana tästä paikasta on saattanut levitä siis ihan kulovalkean lailla pitkin Venäjää. Joten totta helvetissä näillä on ollut tarpeeksi ruokaa 20 vuoden aikana, kun porukkaa tulee tänne jonossa ja ne pistää ne pinoon ja syö. Perkele sentään, en nyt ihan kyllä tätä odottanut. Mä lähinnä mietin, että niinku bändittejä tai jotain. Tai että me oltais päästy tänne vielä. Okei, no valot on pois. Sitäs voisi ostaa vaikka kiikarit päälle. Aha. Toimiks se nyt? Noni. Tästä välistä. Ja aseetkin on vienyt niiltä joltakin selviytyjiltä, ketkä tänne on tullut. Tosi niillä ihan kaikilla niitä ei näyttäisi olevan, niin mennään sitten ihan vaan perustyökaluilla ja kirveillä! Joo, mutta elikkä valtio vähän niinku jätti homman siis puolitiehen, että joo, ne rakennutti paikan, mutta eivät sitten tuoneet niitä tarvittavia varusteita tänne. Mut elikkä missähän ne sitten on? Jos kerran tää suunnitelma sitten ei lopulta mennykään läpi, on se aikamoinen kasa rahaa pistää tähän. Mutta missä vaiheessa tämän projektin rakentaminen aloitettiin? Jos se sota tuli yhtäkkiä, niin ei tää välttämättä oltu aloitettu ihan siis ennen sitä, vaan se aloitettiin tyylisen katastrofin jälkeen. Sen sodan. Mutta tämmöistä historian tutkiminen tässä vaiheessa on ehkä vähän turhaa. Mitä vittää? Toivottavasti ketään meidän miehistöstä ei ole pureskeltu. Samilla kävi jo lähellä. Kyllä, kyllä. Pakko olla kuitenkin varautunut. Itse asiassa hei. Tässä mestassa meidän tuskin tarvii kovin paljon hiiviskelle. Toi tosta. Pistetään toi 8 shotin sylinteri. Tässä meillä stability, short barrel. Damake on korkeampi tossa, pietää se. Mä haluan, että ne varmasti putoaa. Nää tyypit saattaa olla niin saatanan sekaisin, että ne ei edes pysähdy muutamasta luodista. Perkele! Saatana! Ollapa shambleri nytte! Noilla on noita kaksipiippusia kyllä, mutta niiden lataaminen on pain in the ass. No, sit kun meillä alkaa pistoolista loppumaan kuudit, niin ehkä me voidaan napata sellainen. Pistoolissa meillä kuitenkin on vielä jonkin verran. Tuo tiharia mä kai en voi vaihtaa niihin. Vai voinko? Ei se vaihtaa, joo, koska joku sitä mulle kertoikin, että toi tihar on, se on erikoisase, se menee omaa slottiinsa. Et normiaseita silti on tää NS-klassinen määrä. Ehkä mun ei tarvis tehdä niinku tätä, jos siinä ei näy mitään keltaisia osia, se kai et meinaa, että ne on uusia sillä. Otetaan kaikki varusteet kuitenkin nyt. Double tap. Varmana juokset takaisin enää. Ja mistäkö päättelet, että nämä kusipäät on mennyt sekaisin? Tosta, että ne karjuu kuin saatanan hyenat, kun ne näkee elävän ihmisen. No sentään ei ehkä ole sisäsiittoisia.
ne ei ole ehtinyt olemaan vielä, koska ne vaan varmaan kaikki naisten lapset, mitkä tänne tulee, ne raiskaa ja syö. Saatanan eläimet. Ehkäpä 20 vuoden aikana ne ei ole vielä alkanut miettimään sitä lisääntymistä. Putosko tonne just joku? Siinä tapauksessa ehkä me voidaan pistää piste tälle sairaudelle tässä vaiheessa, ennen kuin alkaa miettimään, että hei, meidänhän pitää muuten jollakin tavalla niinku jatkaa tätä meidän lineage. Perkele sentään, sieltähän tultiin. Ootas, rynkky. Mitä? Ah, hyvä, kärsi. Parempi näin. Okei, pistollissa on vielä pari totani sylinteriä jäljellä. Miten mä pääsen tonne? Toi näyttää siltä, että siellä olisi jotain. Tiedän, että meillä on kiire, mut... Okei, ei tosta, mennä tänne. Tästä ehkä? Oh, wow. Laiha kaveri tää Artiom. Ehkä meillä ei ole tetsaria nyt päälle. Millerkin taitaa ihan puhtaalla raivonvoimalla vaan torjua luoteja, kun sillä on pelkkä villapaita ja se ei ainakaan ottanut yhtään osumaan siinä tulitaistelussa. Mitä helvettiä? Onko ihmisliha sekoittanut sun koordinaatiokyvyn niin vitun paskaksi, että sä luulit, että sä osut muhun tolle? Shit. Nyt se nojausnappi tulis tarpeeseen kyllä. Sinne meni hyvä. Sen tänne kuolee niinku normaali ihmistä. Revolverin kuti rintaan, niin ei hirveesti jäädä herranjestas. Saatana sentä. Okei, varmistetaan yksi juttu. 2891. 2893. Niistä tulee vähän kuteja. Okei, joo. Paras ne varmaan vaan on. On kaivaa kaikki. Meidän ase näyttäisi olevan aika hyvässä kunnossa vielä. Täällä tietenkään ei ole niin helvetisti mutaa tai muuta krääsää, mikä olisi sitä asetta pilaamassa. Ihan kiva juttu. Sehän se olisikin, jos tämä ase voisi peittyä vereen, jos saa tarpeeksi läheltä ammut porukka. Oh, Resident Evil 7, anyone? Mitäs siinä se on? No siis, se oli laaseri. Minkä takia se näytti sen nyt keltaisena? Kyllä mä luulin, mullahan on se. Vai oliko se joku muu? Joku muu härveli-gadgetti? Katsotaas. Itse asiassa. Infrared. The air laser sight invisible beam produces a very small dot on the target, which is only detectable with a night vision device. Elikkä tuon voi vihu nähdä. Mutta tätä ei, ellei sillä ole noita kiikareita. Mielenkiintoista. Ivy scope, wow. Kaikenlaista kivaa. Tohon voidaan laittaa toi laaseri ihan vaan sitten siksi, että se näyttää helvetin hienolta. Niin, kato nytte. Joo, okei. Tosta pitäisi mennä. Mä nyt haluan varmistaa, että mä saan kaiken. Resursseja ei voi olla liikaa, mutta mä en olisi yllättynyt, jos tässä pitää oikeasti... Kuka vittu säilyttää tällaisen? Mitä helvettiä ne sillä tekee? Pääseekö tänne ylös? Ei. No, siinä tapauksessa... On häiritsee, mä haluun sinne yhteen huoneeseen. No, se... Oh, mitäs täällä? Haloja? Vettä ja jotain muuta. Mikäs mun medkittitilanne on? Yksi kappale. Voitais yrittää ehkä craftia. Katsotaas. Filsuja on kyllä Oho! No meillähän on! Noin, siitä täyssetti saman tien. Ja... Okei, näin.